Moikka! Pitkästä aikaa. Tosiaan viime videosta on jo vierähtänyt ihan hyvä tovi ja nyt ajattelin, että nyt on aika taas tehdä video, kun on tosiaan jo niin pitkä aika edellisestä ja itse asiassa on mulla niinku asiaa kiinni. Mut ihan ensimmäiseksi pakko näyttää, kun täällä on. Löysin siis tämmösen kolkan, tulin mehtään kävelemään tai tossa menee tommonen, mikä toi nyt on, pururata tässä mun lähellä ja sit sieltä pystyy poikkeamaan tänne metän puolelle ja ensin etin polkuun, mutta kun sit näytti, että löydän, niin sit olikin ihana johdatuksellisesti näin sit metän puolella kiveen vasten sydämen ja siinä kohti ei siis ollut lunta, niin se näytti ihan sydämeltä siinä kiven pinnassa se kuva ja päätin sitten, että lähden vaan seikkailemaan ja tänne löysin tämmösen. Tässä on iso tommonen kiven, en tiedä näkyykö toi, kiven lohkare ja täällä mä istun kiven juurella. Tämmönen ihana pieni suojainen kolkka. Mut joo, tosiaan tässä onkin syksyn aikana, viime video onko se kuvattu joskus syyskuussa vai onko se peräti elokuuta. En nyt ihan muista tarkalleen, mutta pitkä aika siitä on, että varmaan ainakin pari kuukautta. Ehkä noin suurin piirtein. Ja no sen jälkeen mä oonkin alkanut tekemään tosiaan hommasin sen rummun, joka sit vaihtui ton Sielun kaunis matkakanavan takana olevan Annekuirin rummun kanssa ja sit sitä kautta niiden rumpujen yhteistyö myös on niinku alkanut sitten, että siinä on niinku 3 tehdään niitä työpajoja tosiaan ton Kaunis hetkesi Minna-kokin ja Annen kanssa aivan ihania tyyppejä molemmat ja on ollut kyllä ihan todella ihana saada heidät mukaan tähän omaan elämään ensin ihan ystävyyden kautta, mutta sitten niinku ihan tälleen, että heidän kanssaan jopa työskennellä, niin tää on niinku, tai jotenkin ihan huikeeta ja huippua. Ja ennen kaikkea, että miten se on niinku kaikki tapahtunut, että kun on vaan tehnyt sitä, mikä on tuntunut sydämessä oikealta, tilannut rumpua just oikeassa hetkessä ja sitä kautta, että miten niinku se, että kun luottaa siihen omaan sydämen ääneen ja tekee niitä juttuja, mitkä vettää puoleensa, niin sitä vaan etenee sillä omalla polulla ja ei koskaan tiedä, mitä kaikkea huikeeta meille voi tapahtua. Ja meillehän tapahtuu. Kyllä mä ajattelen, että on tää elämä niin jotenkin hieno asia. Ja ihana. Ja et vaikka niinku on kaikkea vaikeuksia itse kelläkin, toisilla isompia, toisilla pienempiä, mutta silti ne voi tunnetasollisesti olla ihan yhtä suuria mullistuksia jokaisella, niin just se, että nekin on niinku tärkeitä asioita. Kaikki, mitä meidän elämässä on, niin tärkeitä juttuja niinku meidän polulle. Joo, siis, mutta se asia. Mullahan on sit, kun opiskelen tätä yrittäjyyden ammattitutkintoa ja mulla on siihen liittyen sitten se mun harjoitusyritys Sininen Safiiri Hy, joka tällä hetkellä on tarjonnut niitä energiahoitoja. Niin mulla on ensinnäkin niiden energiahoitojen lisäksi, niin mulla on, sanottaisiin ensin tää. Eli tarjon niitä energiahoitoja ja on siis 1,5 tunnin hoitoja, joko lähi- tai etähoitoa. Ja ne on aikaisemmin nyt ollut niinku hinnoiteltu ne hoidot ja nyt mulla on niinku tosi vahvasti vaan tullut semmonen tunne, että mä haluun muuttaa ne lahjoitusperusteiseksi. Eli jos sinua kutsuu
minun hoitoni, niin voit olla yhteydessä sähköpostitse. Laitan sen tähän videon alle tuohon infoboksiin. Ja sähköposti on siis sininensafiiri11@gmail.com. Mutta laitan sen siis tuohon alas, niin sitä ei tarvitse tästä nyt olla kirjoittamassa ylös. Että jos kutsuu tosiaan hoito, niin sitä kautta vaan olla yhteydessä ja että tosiaan sitten se no en mä nyt sanon, että maksu, mikä nyt onkaan, että tapahtuu sit sen mukaan, että mikä on sun niin kuin oma maksukyky. Eli joko se on vaikka 5 senttiä tai 0 euroa tai sitten se on jotakin enemmän. Että sä niin kuin itse määrittelet sen, että mikä se on se sun maksukyky. Kylläpä selitin nyt kauhean jotenkin kangerelleni vaikeasti tämän, mutta toivottavasti sait selvän. Eli ajatus on se, että kenenkään ei tarvitse miettiä, että jos palvelu tai mun niin kuin energiat kutsuu ja sulla on semmoinen olo, että sä haluat tilata multa sen energiahoidon tai ottaa vastaan, niin sun ei tarvitse miettiä sitä, että onko sulla varaa vai ei, koska mä tiedän, että täällä on niin kuin, täällä niin kuin meidän Suomen maassakin niin paljon ihmisiä, joilla se raha on oikeasti tässä hetkessä hyvinkin tiukassa. Sitä ei niin kuin vaan yksinkertaisesti ole, niin sit se on yksi syy sille, että miksi haluan siirtyä tähän lahjoitusperusteiseen. Sen lisäksi tämä nyt vähän niin kuin tätä samaa teemaa niin kuin sivuaa, mutta just se, että kun musta niin kuin tuntuu, että mä en halua niin kuin määrittää sitä että kuka voi mun palveluita ostaa ja kuka ei. Eli just se, että kun kaikilla ei ole varaa, kaikilla ei ole sitä rahaa. Ja tää on siis niin kuin mun näkemys. Mä en näe ollenkaan huonona myöskään sellaista yrittäjää, tai mä en nyt varsinaisesti ole edes yrittäjä, mutta semmoista henkilöä, joka palvelusta myös ottaa hinnan. Sekin on ihan niin kuin fine ja ok. Ja musta on niin kuin tärkeintä, että jokainen kuuntelee sitä omaa sydäntä, että mikä siellä niin kuin tuntuu hyvältä. Ja tää on niin kuin mulla niin kuin se, mikä tuntuu hyvältä. Ja jollain toisella se voi olla jotakin muuta. Ja kaikki vaihtoehdot on ihan fine ja varmasti just oikeita sen ihmisen polulla ne valinnat, mitä ikinä tekeekään. Sen lisäksi mä oon niin kun, nyt mulla on tullut semmonen fiilis, että mä haluan ruveta tarjoamaan myös semmoista sikasäkissä palvelua. No joo, siis nimi on vähän huono. Mä en ole siis keksinyt tälle oikeita nimeä vielä tai semmoista niinku semmoista varsinaista nimeä, niin sit se on ollut just tämmönen ihana. Anteeksi, jäi lause kesken, mutta täällä joku lintu livertelee. En tiedä kuuluuko, mutta ihana pieni ääni. Mutta siis joo, se nimi, nimenä olen käyttänyt nyt sikasäkissä, kun en nyt parempaakaan ole vielä keksinyt, mutta ajatus tässä sikasäkissä palvelussa on siis se, että sä voit varata multa tunnin, 1,5 tunnin, 2 tai 2,5 tunnin istuntoajan, jossa sitten vaan virittäydytään kuuntelemaan, mitä siinä hetkessä on se ohjaus ja mitä niin kuin siihen hetken on sille asiakkaalle sen hetken korkein paras. Niin tämmönen on tullut nytten uutena juttuna ja se voi siis sisältää ihan keskustelua, ohjausta, keskustelun kautta sitä ohjausta sillä omalla polulla, korttien nostoa, energiahoitoa, henkimaailman viestien kanavointia, valokielihoitoa, rummutusta tai tämmöistä rumpuhoitoa tai mitä ikinä, et kun ei voi tietää. Ja se on sit niin kun sen näkee sit siinä hetkessä, että mitä se on. Mut semmonen palvelu. Laitan siitäkin tiedot. Mä laitan siihen mun infotietokohtaan tiedon näistä, mutta myös
voin laittaa tähän videon allekin tiedot tästä, no oikeastaan näistä kaikista hoidoista, niin sitten ne on siinä selkeästi näkyvillä tai palveluista, mitä mä tarjoan. Ja kaikki nämä ovat siis lahjoitusperusteisia palveluita. Eli sinä määrität sen, mikä on sinun maksukykysi. Tai tiedät, mikä on se sun maksukyky. Joo. Mitäs muuta? Tää on siis niin ihana tää luonto ja nyt varsinkin kun tuli tätä lunta. Mulla on ollut vähän ehkä semmonen tosi väsyttäväkin syksy. Tai siis että semmonen, toki syksy nyt on aina semmonen, että tekee mieli käpertyä vähän itteensä ja semmoista itse tutkiskelevaa ja just semmonen, että kun alkaa ulkona olla pimeetä ja vähän on semmoista synkempää. En mä sano, että se on silti synkkää. Niin tekee mieli käpertyä sit sisälle silleen peiton mutkaan ja laittaa kynttilöitä palaamaan ja muuta. Mutta koen, että on jotenkin ollut tosi väsynytkin. Ja jossain kohtaa sitä mietinkin, että niinku, pitäisikö siitä nyt olla jotenkin huolissaan, mutta sitten mä tulin siihen tulokseen, että ei, että silläkin on joku niinku, tosi suuri merkitys. En vielä tiedä, että ihan täysin, että mikä, mutta se mikä ehkä itselle on ollut se, että kun sit on niin väsynyt, että ei oikein jaksa, niin hyväksyy sen ja antaa sille keholle sitä lepoa ja unta, jos se sitä niinku tarvii. Et se on vähän ollut semmoista pikkusen haasteellista, kun sit tuntuu, että pitäisi tehdä kaikenlaista. Ja tää on varmasti monellakin semmonen, että niinku, kun pitäisi sitä ja pitäisi tätä, mutta lopulta tarviiko meidän oikeastaan yhtään mitään muuta kuin antautua tähän niin kuin omalle polulle ja ottaa vastaan se, mitä siellä niin kuin tapahtuu, tarttua niihin juttuihin, tehdä niitä juttuja, mihin se sydän kokee vetoa, koska silloinhan me niin kuin toteutetaan sitä omaa sielun polkua, kun me ei liikaa stressata ja yritetä kontrolloida sitä, että mitä meidän pitäisi. Että käännettäisikin se ajatus pois siitä, että meidän pitäisi, vaan että niin kuin antauttaa. Niin silloin se on jotenkin helpompaa. En mä tiedä, resonoiko tää teille, mutta se, että toki niin kuin heti alkaa itselläkin laukata niin kuin mielessä kaikki, että no pitää sitä pestä pyykkiä, pitää sitä siivota ja pitää sitä kotia ja perhettä niin kuin hoitaa ja pitää tehdä sitä ja pitää tehdä tätä. Mut entäs jos siihenkin ottaisi semmoisen uuden näkökulman? Koska se, että siinä on se ajatus, että meidän pitää, niin se vie mun mielestä ihan hirveästi energiaa. Entäs jos oppisikin löytämään sen tärkeyden siitä, mitä tekee. Eli miten tärkeää on laittaa sitä ruokaa. Miten tärkeää on olla niiden lasten kanssa läsnä. Jotkut pyykit voi odottaa, ei niitä tarvii, niinku, että se pyykki ei niinku pesemällä lopu. Että tavallaan jättää, että jos on niinku hirveän hektinen ja kiireinen arki, ja toki jos on pieniä lapsia, niin onhan se niinku väsyttävämpää, jos siellä on niinku hirveästi sitä univajetta yöllä ja muuta. Mutta että leppäisi sitten just ne hetket, kun se on mahdollista ja se onnistuu. Ja unohta semmoisen, niinku, että kodin pitää olla siisti tai nyt pitää pestä sitä pyykkiä ihan huolella tai niinku, että pyykkikodit pitää olla niinku järjestyksessä, kun ei tarvii. Et ennemminkin on läsnä itselleen ja sille perheelle, jos sitä on, mutta et on läsnä tässä hetkessä. Ja jos oot yksin, niin oot läsnä itsellesi. Ja jos koet yksinäisyyttä, niin sit oot läsnä itsellesi ja mietit, että miten voit antaa itsellesi sitä rakkautta.
nämä ei ole helppoja teemoja todellakaan, että kaikkien kanssa on itse paininut jossain kohtaa enemmän tai vähemmän, mutta se mikä nyt viime päivinä on ollut jotenkin tosi vahvasti läsnä ja on pitkin tätä syksyäkin, mutta nyt niin kuin viime päivinä erityisesti, että eilenkin havaahuin semmoisessa rauhan tunteessa tilanteessa, jossa olisin ennen stressannut ihan hulluna, että kun alkaa tälle olla se vaihe kuuta, että aletaan niin kuin lähentyä loppua, niin alkaa rahat olla aika niin kuin tiukilla. Ja aikaisemmin mä olisin niin kuin stressannut sitä ihan hirveästi. Mä en tiedä, että nyt mulla oli vaan semmonen niin kuin, on ollut todella tyyni ja rauhallinen mieli. Ja semmonen niin kuin, että kun ei tässä ole hätää. Että kaikki kyllä järjestyy ja jos se raha loppuu, niin sit jostain mä sitä saan tai jostain mä saan jotakin apua. Et jotakin kautta tulee apua tai sit mä pyydän sitä ite jostain. Et esimerkiksi, että mä tiedän, että kaikillahan nyt ei ole semmoisia sukulaisia ja ystäviä, joilta voisi esimerkiksi edes lainata tai jotka vois välttämättä auttaa, mutta että yhtenä niin kuin vinkkinä sanon, että seurakunnan diakonia on semmoinen, minne kannattaa ainakin olla yhteydessä, että sieltä on itsekin apua saanut. Ja meillä on ainakin ollut tuossa meidän seurakunnassa aivan ihana se diakoni työntekijä. Että hänen kanssaan on sen lisäksi, että on saanut sitä apua sieltä joskus tarvittaessa, niin sitten hänen kanssaan on myös aivan mielettömän ihana keskustella. Niin lämminhenkinen ihminen. Et terveisiä vaan onkohan se Pielisjoen seurakunta vai Pielisensuun seurakunta, mä nyt muista kummin se menee, mutta Evlut seurakunnasta kuitenkin kyse, niin sinne diakoni ja työntekijä Saila, mikähän se nyt on, Ämmällä se alkoi se sukunimi, mutta Saila on hänen etunimensä. Joo. Mutta se on kyllä ihana se semmoinen rauhan tunne, kun sen saavuttaa. Ja mä väitän, että se on meillä kaikilla. Se on meissä sisään rakennettuna se rauha ja se löytyy siitä, että kun me muistetaan kuka me ollaan. Mä sain tosi vahvan muistutuksen siitä tuossa syksyllä. Syyskuussa, kohan se nyt oli. Syyskuuta se oli silloin, kun oli se kuun pimennys, niin silloin oli tosi voimakkaat energiat muutenkin, mutta silloin tosi vahvan muistutuksen siitä, kuka mä oon. Että se näytettiin hyvin vahvasti ja se oli aivan ihana kokemus. Ja sitten se, että toki on välillä ollut taas vähän enemmän semmosissa maallisemmissa energioissa, mutta tai maallisemmissa, mutta siis tarkoitan, että korkeaväräteisessä ja että semmoisessa välillä matalemmassakin energiassa tässä, mutta nyt on jotenkin taas ehkä niinku shiftautunut itsensä kanssa enemmän siihen, että muistuttellut itselle enemmän sitä ja pysähtynyt itsensä äärelle muistamaan, että se rauha, rakkaus, kaikki on jo minussa, se kaikki on jo tässä. Minussa on kaikki puolet, myös se pimeys ja senkin tasapainoon saattaminen tuo sen rauhan. Ja se, että antautuu tähän. Että me ollaan kaikki sieltä yhtä ja samaa sieltä alkulähteestä. Me ollaan kaikki sitä kaikki lähtöisin sieltä alkulähteestä Jumalasta, Isä taivaasta. Miksi kuka sitä universumista, miksi kukakin sitä haluaa niin kuin nimetä. Ja koska me ollaan kaikki sieltä samasta, niin meissä kaikissa on se sama jumaluus. Ja me ollaan täällä toteuttamassa sitä omaa tärkeää tehtävää, omaa sielunpolkua, kuka milläkin tavalla. Ja kaikki meistä on niin kuin yhtä tärkeitä. Ja se, että ei me tehdä täällä näitä juttuja
itsellemme. Toki me työstetään itteemme, se on niin kuin meidän tehtävä. Mutta me tehdään tätä kaikkien hyväksi. Että kaikilla olisi hyvä olla. Autetaan toinen toisiamme. Autetaan toinen toisiamme ja annetaan omastamme sille, kuka tarvitsee, ja olipa se minkälaista apua tahansa, ihan pientäkin. Ja joskus se tärkeä apu on ihan oikeasti vaan se, että sä oot siinä toisen vieressä, istut siinä ja kuulet sen toisen hädän. Se toinen saa purkaa, mitä se ikinä onkaan, hätää, viha, raivo, sen oman tunteen ulos. Ja sä oot siinä ja sä kuulet ja näet sen toisen. Sä et näe sitä sen toisen vihaa, vaan sä näet sen, kuka sen vihan takana on. Ja sillä tavalla se toinen saa tilaa eheytyä. Koska saa purkaa sitä omaa tunnetta ulos. Ja se, että hymy ei maksa vaivaa. Me voidaan aina hymyillä vastaan tuleville. Ja se on jo yksi osa, tärkeä osa sitä, että me tuodaan valoa toinen toistemme elämään. Joten hymyillään toisillemme, ollaan kohteliaita ja nähdään toinen toisemme sieltä sielun syvyydestä asti. Ei pelkästään tämän ulkokuoren, mikä tässä on. Ootte ihania, ketkä siellä kuuntelette tän, ja katsellaan sitten, että milloin seuraava video tulee. Mut ihanaa päivää ja ootte ihan superrakkaita kaikki. Moikka!